No niin, Beyblade Boys 2000 tässä taas. No niin, 3, 2, 1. No niin, hyvä, okei. Okay. Lähdetään sen puolesta. No niin, joo, 3, 2, 1. No niin, tää on tosi hyvä peli. Voi voi, uudestaan. No niin, no niin, uudestaan. 3, 2, 1. No niin, hyvä, joo. Ole hyvä, sinä sulla. Otetaan uudestaan. Joo. 3, 2, 1. Joo, no niin, se on hyvä siinä kunnolla. Hitsi, tää on haastava peli. Voi hitsi. No niin, 3, 2, 1. No niin, joo. No niin, hyvä juttu. No niin, on meidän joudun lähettää uudestaan. Ja, joo. No niin, 3, 2, 1. No niin, oi, kuoli massiivinen taistelu, saatana. Sattui sydämeen. Kyllä, 3, 2, 1. No niin. Tää turpaa on. No niin, voi hitsi, oli tiukka matsi, ota siitä. Otetaan uudestaan. Vittu, kun mä saisin tän piohan tänne. Insert dig. No, 3, 2, 1. No niin, joo. Oli oikeastaan aika hyvä. Vittu, se meni sinne sängyn alla. No niin, täjätään. Kiitti, supatkaa ja sillä lailla.